Valostorelta terve! Esittelyssä meidän myydyimmän lisävalosarjan kaarevat versiot. Kyseessä on Purelux Panther Curve-sarja, joka koostuu 3 erikokoisesta mallista. On C540, C800 ja C1050. Näistä kaarevistakin versioista löytyy kaikki tutut Panther lisävalopaneeleiden ominaisuudet. Eli on muun muassa kaksivärinen parkkivalo, joka saadaan palaamaan sekä oranssina että valkoisena. On tyylikäs tumma optiikka ja lisäksi 2 eri tehotilaa, eli löytyy matalampi tieliikennekäyttöön hyväksytty tehotila, jonka lisäksi Power Boost-tila, jolla saadaan valjastettua valoista sitten kaikki teho irti. Ja tuo tehotilan vaihtaminen onnistuu erittäin helposti paneelissa olevaa nappia painamalla. Suurin ero näiden kaarevien ja suorien Panther lisävalopaneelien välillä on valokeilan muoto. Tämä kaareva runko levittää valokeilaa entistäkin leveämmälle. Mutta vaikka tuo valokeila on erittäin leveä, niin kantama on näillä jokaisella valolla about 600 metriä yhdelle luksille. Mitattua valotehoa Power Boost-tilassa tuosta pienimmästä paneelista löytyy reilu 16 300 lumenia, tästä keskimmäisestä mallista C800 reilu 23 400 lumenia ja tällä suurimmalla paneelilla päästäänkin sitten yli 25 000 lumeniin. Kuten suoristakin Panther-lisävaloista, niin näistäkin löytyy korkean tiiveysluokituksen alumiinirunko sekä kehyksetön erittäin kestävä polykarbonaattillinssi. Lisäksi näissä on helpot kiinnitysvaihtoehdot. Mukana tulee sekä päätyjalat että leveyssäädettävät kiskokiinnikkeet, joilla kiinnitys onnistuu kohteeseen kuin kohteeseen. Mikäli etsit kaarevaa lisävaloa maksimaalisen leveällä valokuviolla, niin kannattaa tutustua tähän uuteen Panther Curve-sarjaan. Valot saatavilla nyt valostore.fi.